Mä käytin nuomme suulle. Tulee flashback. Anna mennä. Se kuvaa jo. Anna mennä. Kuvaa jo. Mellerin naamari. Älä haistele, kun juo sitä. Sen jälkeen... Ei, kun se mulle tulee takaumia. No ei se mitään. Ota kaljaa päälle, niin kyse siitä. Ei muuten, ei auta mikään vielä. Ennen oli ennen, mennen on mennen, tullen ennen tänne. Ui, ui, ui. Tää on 5 hyvästä vielä. Koko pullo tyhjäksi. Oha! Hyvin vittu. Mitä on after save? Ei tästä Vittu ainakin on raikas hengitys. Kyllä oli vähän paremmaa. Vittu mikä tuoksu. Ei siinä, en halua tätä maistaa. Sit lähti. Sit lähti. Tää on tule. Ei tule! Te ette ois sanonut ääneen, niin ois tullut, mutta... Tää tulee kyllä Facebookiin tähän. Se on pari tuntia vähintään, että tuo maku on suus, kun mä en saanut nummesta millään. Oi, no reikko. Vittu, mä seuraan aamunakin. No niin, me kuvaamaan perään. No niin, ääni kutitteleeks kurkku? Itse asiassa ei mikään muu kuin tuo baku. Sä otan nyt kyllä huikaa. Vähän sama kuin jos käsi käsi. Ja kun kurlaat oksennusta, niin tulee vittu kuu. Mut... No niin. Ennen oli ennen, mennen pärisen.